Heippa. Tänään mä ajattelin meikkailla näillä Oriflamein Georgiani Gold -meikeillä. Ja nyt olen siis aivan tässä, ei nyt Eevan asussa, siis mulla on vaatteet, mutta meikittämänä. Ja joten aloitetaan. Mä ensin vähän laitan hiuksia pois edestä. Ja mulla on tällainen systeemi, koska mä en ikinä löydä mitään hiuslaitetta, niin mikä tahansa tikku. Tää taitaa olla jostain valmis sussi ruoan mukana tullut tällainen syömäpuikko. Niin, ja lyijykynä käy, tai mikä tahansa kynä käy oikein hyvin. Ja mä vaan niin kun sitten flippaan ne tuonne, että ne pysyy pois naamasta. Ja töiskin joskus, kun on hiukset auki ja tulee kuuma, niin teen tommosen tempun. Mutta nyt siis aloitetaan. Mulla on ensin tässä tämmönen meikkivoide Georgiani Gold Liquid Silk Foundation. Ja suojakerroin on 12. Ja mä oon tämän jo näyttänytkin siinä Oriflame -ostosvideolla. Niin tämmönen. Ja arvelen, että tää saattaa olla liian vaalea mulle, mutta mulla on sitten toisen brändin tämmönen, millä voi tummentaa niin kuin meikkivoidetta. Niin katsotaan, kuinka tää sävy passaa. Ja tässä on ihana tämä niin kuin maitolasia, tai miksikä tuota sanottaisi. Niin. Ja yleensä en käytä meikkivoidetta niin kuin arkipäivisin. Että. Ja tämä on nyt niin kuin, no en tiedä, koitetaan. Mulla on sitten myöskin toisen brändin tällainen meikki sieni, niin koitetaan tällä. On se aika vaalea, mutta toisaalta se häipyy aika hyvin tuonne ihoon ja on todella todella kevyt. Kuitenkin peittää tosi hyvin. Mullakin oli ihan punainen naama, niin hyvin peittää. Tosi niin kuin peittävä. Mulla oli tosiaan ihan punainen naama. Mä en nyt taas tiedä, miltä se videolla näyttää, mutta aivan kivasti häipy nuo rajatkin. Ja kulmis mulla on tosiaan kestoväri, että ne ei ole oikeasti näin tummat. Mutta. Ja kaulalle sitten häivyttelen aina tuosta vähän sen. Sävy on ehkä vähän liian vaalea mulle. Ehkä olisi voinut tummennustippoja käyttää. Tää on vanillasävy, mutta talvella varmasti ihan hyvä. Ja sitten voi tehdä niin, että hankkii kaksi saman sarjan tuotetta. Ja toinen on sun talvisävy, niin kuin mulla nyt varmasti tämä. Ja toinen on sitten, niin kuin, no se voi olla kesäsävy. Tai sitten kun vuoden mittaa on vähän eri sävyinen koko ajan, niin sitten voi niin kuin niistä kahdesta aina sekoitella sopivan, jos on sillä tuulella, että jaksaa semmoista tehdä. Mutta tämä tulee mulla kyllä käytettyä ainakin sitten talvemmalla, tai sitten sävyttelen tuota. Mutta tosi kiva, kevyt ja todella hyvä peittävyys. Sitten otetaan seuraava tuote. Tehdäänkö vaikka silmät sitten seuraavaksi? Nämä kaksi tuotetta mä sain Oriflameilta lahjaksi. Taisi olla heti eka kampanja, kun teki 100 bonuspisteen tilauksen, niin sai nämä ja sitten vielä näytteitä niin kuin lahjaksi. Niin kiva päästä näitä nyt testailemaan. Toinen on maskara ja toinen on eyeliner. Ja eyeliner tehdään nyt ekana. Mulla on kynnet vähän vielä vähän niin kuin kosteakot ehkä, niin mä avaan kynsiviilalla näitä paketteja.
Kynsilakka mulla on tämä On Color. Oriflamein tämmönen nätti kynsilakka ja tää sävy on pearly pink. Ja tällaiset sillä saa sitten aikaan. Ja yksikin kerros olisi ollut ihan peittävä, mutta mä laitoin kaksi. Mä tykkään nyt tänään tuntuu, että haluaa ihan opeekit. Peittävät. Eli tää on Iconic Hybrid Eyeliner. Ja varmaankin musta tämmönen tuote. Ja eyelineria en oo oikein tottunut käyttämään. Katsotaas nyt, ettei me heti rikota tätä. Ah, sen sai vaan vetää ja tuonne tulikin jo testi sitten. Aika kovaa piti vetää, mutta on tosi niinku terävä kärki. Ja yleensä tosiaan teen vaan luomivärillä tai sitten kajaalilla vähän rajausta. Ja, mutta joskus on näitäkin testailu, että kokeillaan nyt kuinka se onnistuu. Ja sitä ei niinku kerralla tarvitse saada vedettyä, että pienissä pätkissä ja sitten yhdistellä niitä. Tällä saa kyllä tosi kapeaa jälkeä ja sitten vaan tehdään toinen samalla lailla. Noin, nyt ne on jotenkin siellä ja ei todellakaan tullut taas samanlaiset. Mutta tosi hyvä kynä niin kun, ja kuivi välittömästi, että ei anna paljon korjailulle tilaa. Mutta siellä ne nyt on. Ja oli mukava testata, mukava testata pitkästä aikaa oikein niin kuin oikeaa laineria. Sitten otetaan nämä ihanat Serum Infused Pearls, eli näitä puuterihelmiä. Ja tässä on tosi tosi kaunis tämä pakkaus. Ja täällä on mukana tällainen niinku, varmaan ettei ne täällä mene ihan paloksi kun heiluu reissus, mutta tota, mä en usko, että tuo on tarkoitettu niinku, että tällä laitetaan niitä. En tiedä, kai silläkin voisi toki laittaa. Tässä lukee, että serum infused, eli jotain serumia täällä mukana ja sitten hyaluronihappoa, joka on niinku kosteuttavaa, ja sitten on Blush Bronzer Highlighter. Niin tää on nyt se, ainakin mun mielestä nämä on ne highlighter-versiot. Tää sävy on Natural Glow. Ja niin mä ajattelin tätä laittaa luomiin ja sen jälkeen sitten tuon ripsarin. Mä laitan tätä myöskin. Mä oon tätä kerran vasta testailun, niin en oikein tiedä paljonko siitä tulee. Ja näkyykö kamerassa, mutta pitäisi tulla sellainen kiva kiihohde. No tulihan sieltä. Nyt tuli oikeassa valossa. Pitää katsoa, ettei tuu jo liikaakin. Ja mä yleensä laitan vaan tähän niin kuin korkeimmalle kohdalle. Ja vähän häivyttele, ettei se ole sellainen sotamaalausviiva siinä poskella. Niin sellainen kiva niin kuin glow tulee. Voi laittaa otsaan, nenään ja sitten aamurin kaareen mä voisin vähän siihen. Vähän nenään ja ehkä tuonkin, mutta ja leukkaan. Ja sitten mä koitan laittaa myös luomille näitä vähän. En tiedä kuinka onnistuu ja näkyy, mutta koitetaan ensin tällaisella niin kuin Superlon levittimellä. Tänne pohjalle on vähän kerääntynyt, niin sain ainakin tähän nyt
sitä ja koitetaan sitten. No tulee ihana tuollainen hempeä kiilto sieltä. Laitan tätä nyt koko luomelle. Jos mulla olisi joku toinenkin sävy, esim. Ne bronzer helmet, niin niillä tulisi varmasti myös ihana luomiväri. Noin tuli semmonen kiva kiilto sinnekin. Ja mä koitan vielä vähän isommallakin siveltimellä. Pyörittelen täällä. Tuli siihen ainakin siveltimeen sävyä. Joo, tällä saa vähän nopsempaa kuin tuolla pienellä. Hyvin näistä lähtee väriä täällä niinku. Täällä vaikka ajattelisi, että onko ne niin kovat, mutta kyllä niistä vaan lähtee tuota kimallusta. Joo, sellainen kiva kuulto tuli. Ja sitten laitetaan se ripsari. Tää on Lash Iconic Mascara. Ja yleensä näin kun avaa, niin sieltä saattaa tulla liikaa, että sitten kun on muutaman kerran esim. 5 kertaa koklannut, niin tämmönen kuminen harja. Ja testataanpas. Joo. Tosi kauniisti niin kun, erotteli ja niin kun, ei tullut paakkuja ja tosi niin kuin musta maskara, että jotkut on vähän sellaisia harmahtavia, kauniisti kaartaa ripset ja on niin kuin, ei tullut paakkuja. Ja vaikka tosiaan nyt ensimmäisen kerran tämän avasin ja käytin, niin joskus sieltä tulee ihan valtavasti sitä väriä, mutta tää on ihan tosi sopivasti ja on ihan kiva tuo linerikin, vaikka ne nyt ei todellakaan ole samanlaiset, mutta niin kun musta lineri ja musta ripsari, niin tosi niin kun sharppi. Ja sitten meillä on vielä huulipuna. Tähän mä olisin nyt ehkä halunnut semmosen, mulle sopii sellaiset vähän niin kun oranssipunaiset raikkaat sävyt, mutta mulla nyt on tämä Iconic Lipstick ja tässäkin on suojakerroin 15 ja sävy on Bake Nude. Ja tätä mä oon kerran jo testannut. Tää on aivan ihanan tuntunen huulilla ja siinäkin on tuo logo niin kuin laadukkaan tuntunen ja painava. Ja tosiaan te pysty puhua tai pysty ottaa snakkana vibrati. Tällä niinku neutraali kaunis sävy sopii varmasti moneen ihon sävyynkin. Niin tätä voin suositella, mikä tää oli Iconic Lipstick. No on Iconic ja kaunis hyllysikin. Tää on nätti meikkipöydällä. Avataan sitten tämä mun rakennelma täältä hiuksista. Tässä on mun Georgia Gold meikki. Tällainen niin kuin hohtava, raikas mielestäni. Ja toivon hankkivani. Minä hankin näitä lisää, varsinkin mulla on yksi huulipuna siellä jo katteltuna valmiiksi, minkä haluan nyt kesäksi. Niin tää on tällainen silmät on niinku sharpit ja siisti lineri ja varmasti on pysyy niinku, vaikka vähän hikoileekin, niin tuntuu, että oli niinku tosi nappas heti tuohon ihon kiinni ja niin kesällä varmaan ihan nappivalinta. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Jos haluat itselle tilailla Oriflame-tuotteita, niin jätän tuohon alle linkin, mistä pääset mun verkkokauppaani. Ja sitten myöskin, jos haluat alkaa brand-partneriksi Oriflameille, niin kuin minä olen, niin jätän siihenkin ohjeet ja linkin tuohon alas.
Ja kiitos kun katsoitte ja nähdään se seuraavassa videossa. Heippa!